Moi, mä haluaisin esitellä mun lempivaatteita, joita on jokunen 4 kappaletta, 5 en tiedä. En oo laskenut, mut suht paljon. Mä en jaksanut etsiä kaikki, koska niitä on tullut hirveä liuta. Mut mä näytän nyt pari kivoita. Mä näytän niinku... Nää ei oo niinku missään järjestyksessä oikeastaan. Tää pitäisi vielä. Joo. Nää ei oo missään järjestyksessä. Mutha. Tällainen. Tää on tähän kaavulta siinä kamerassa. Tällainen. Sitten on tällaiset. Näin. Tällainen. Tää on tällainen niinku. Läpinäkyvä, ei nyt oo. Tää näkyy läpi ja sitten on kivaa tollasta. Hörshelyä on siinä. Tää on Kinasta, tää on kokohan 40. Siis en käytä niin oikeesti niin isoja vaate, mutta tän äitin pöllin tän keräsen kaapista. Juuri otin pyykisaten, toivotaan ettei hirveesti mene kissankarvoja. Sitten. Tällainen paita. Tuo lappu törrittää tuolla. Joo. Tällainen... Okei, jotain mikä olisi näyttänyt. No sitten, tää on tällä lyhyt. Niinku, että ei oo mikään... Kyllä tää menisi periaatteessa housuihinkin. Mut tosi... Niinku, tän nyt alla pitää jotain toppia. Ja tonkin alla pitää jotain toppia. Tästäkin näkyy ehkä vähän läpi. Jos katsoo auringossa. Tää on JCstä, joka on XXS. 2 X ja 1 S. Voi nähdä. Laittaa kuvan niistä ihan. Väärinpäin. Mulla on näitä toppeja ihan silleen riittävästi. Niinku tässäkin on yksi tällainen. Semi pitkä. Tää on Kupuksen XX-toppi, tällainen keltainen. Tällainen. Tääkin on ihan kiva. No kaikki on hyvä. Nää on siis mun omia nää 2. On mulla kyllä vielä tällainen vaatteita. Että mä vihaan näitä hihoja. Sitten tässä on tällainen pitkähihainen. Raidallinen. Tässä on tällaiset jännät hihot. Tää on... Ja sit täällä on niinku tollain takapuolella tollain niin takapuolella. Tällainen niinku... Tää on niinku... Takaosa tää nyt tässä on tällainen härväke. Tää on kappaalista kokoa 103-440 eli mulle pieni, mutta mä käärin nää hihat niinku tähän asti missä nääkin on. Käärin ne. Sitten, no nää farkutkin on, mitkä mulla on jalassa. Nää on H&M:stä. En tiedä, varmaan ne 3/4 olisiko. Ja sit tää paita, mikä on jostain, en mä muista. En jaksa katsoa. Nää on ihan kivoja. Niin. No siinä taisi ollakin. Niin. Mä en ikinä tiedä mitä mä selitän. Mutta onko se mitä mä oon oikee? Jos te haluatte, niin mä voin tehdä kysymysvastauksia. Ja sitten kaikki tollasia. Te voitte kysellä kaikkea. Ihan mis vaan. Ja tollei. Mä yritän vastata niihin. Ja no, jos on just jotain, minkä ikäinen on, mikä lempiruoka. Ja sit mä teen niistä sen videon. Mut jos on vaikka jotain, että tee kaveripostaus, niin sitten mä voin, tehdä tollasta. Sori mä heittän, nää on mun kamerin kumi.
Eden A. Mitä läskii, jättäin joskus tänne. Hei, sit mun no tää ei oo periaatteessa vaate, tää on periaatteessa kai asuste tai jotain, kengät. Kenkurit. Siis on mulla niinku tennareitkin on ainakin 2. Mut sit niinku jostain hienommista kengistä niinku nää. Mitkä me ostettiin eilen. Nyt on sit kukat. Ja sit nää on niinku kiilat. Kiilapohjaiset kengät. Mä oon täällä häntä. Ne on tästä mustaa kangasta. Joo. Mä oon kevätjuhlaan tänään. Ja me lauletaan siellä. Olen tyhmää. Se me sitten mukaan lähden tarpeeksi ääntä. Mä voin esitellä, no, tehkää niinku, jos te haluatte lisää muita videoita, niin sitten kertokaa, että haluanko mä vaikka, mulla on niinku, esittele sun kilaukut, esittele sun meikit, esittele korut, esittele niinku, just lempivaatteet, no ei niitä tarvii enää esitellä, mutta lisää lempivaatteet, esittele sun tee kaveripostaus, tee siskopostaus, sä käytit, no ei siitä, tää ei oo mitä sanoa. Tai jotain tollasia. Mä teen sen huonepostauksen ja laukun sisällön sitten kun mä jaksan, koska niitä on toivottu, tai 2 on toivonut. Tai siis mulla oli kysely, niin sit sinne on vastattu. Mä voin vaan vastailla kaikkiin kysymyksiin. En tiedä minkä hirveen henkilökohtaisia. Mut mä ehkä lopettelen ettei tästä tuu mikään himo pitkä. Ja tolleen. Pitäkää hauska päivä. Moikka!